No niin, ja tervepä terve. Arvon katselijat, se on Tikru Kakkonen paikalla, ja tänään nahotellaan taas pikkasen Mafia kolmosta eteenpäin, kyllä. Ja joo, tää on tosiaan itse asiassa ensimmäinen nauhoittelukerta Mafia kolmosta täältä uudesta kämpästä, pitää sekin taas mainita tähän alkuun, koska tosiaan muutto on tässä välissä tapahtunut. Ja niin, en mä tiedä, niin, mun ehkä piti jotain siihen liittyen sanoa, mutta ei multa oikeastaan tullut mitään vielä. Joo, uudessa kämpässä olla. Mutta, viime kerralla me saatiin tehtyä tää ensimmäinen, periaatteessa alun jälkeinen alue. Eli kun tosiaan jokaisella meidän liittolaisella oli se oma alkualue, niin tää oli tavallaan tää Tickfalli sitten ensimmäinen sen ulkopuolelta. Ja tosiaan se tekemällä me saatiin sitten auki tää kapo. Ja meillähän on sitten tosiaan täällä vielä pari näitä tehtäviä tai alueita auki. Ja mä pikkasen kyselin teiltä, että miten mieltä te ootte, että missä järjestyksessä mennään, koska meillä tosiaan nyt on vapaa valinta, että mennäänkö Tommy Marcanoa, eli ensimmäistä kapoa, kiusottelemaan. ehkä toi kiusottelu nyt ei ollut ehkä oikea sana. Mutta ottamaan sitä alas vai otetaanko jompikumpi näistä luutnanteista pois. Ja suurin osa, melkein kaikki taisi olla sitä mieltä, että kapo olisi tavallaan niin kuin looginen. Eli nythän me ollaan niin kuin saatu se kapon nyt molemmat luutnantit alas, niin seuraavana sitten tavallaan niin kuin mentäis kapon kimppuun. Ja se käy mulle ihan vallan mainiosti. Koska ilmeisestikin tässä nyt on se systeemi, että sä pystyt niin kuin vetämään nimenomaan näitä ihan miten sattuu. Että tavallaan se tarina ei sinällään siinä mielessä niin kuin etene eteenpäin. Niin se voi olla itse asiassa nimenomaan, niin kuin joku sinne laittokin, niin heittomerkeissä hyvää vaihtelua, että tehdään tää kapo tähän väliin. Ei nyt tavallaan sillä, että noi tehtävät nyt ei ainakaan alkuun vaikuta mitenkään niin kuin sen erilaisemmilta, mitä tää luutnanteilla, mutta näin niin kuin muuten. Ja sitä me varmaan ruvetaan tekemään. Mä en ole tosiaan viime kerran jälkeen, mä en ole nyt itekseen pelaillut yhtään, mä en itse asiassa tiedä minkä takia. Se on varmaan näihin muuttohässäköihin nyt liittyy. En ole itse asiassa hirveästi pelannut muutenkaan jostain syystä. Mutta joo. Noita kisojahan me vedettiin viime kerran loppuun. Mutta joo. En mä tiedä, lähdetäänkö me sitten saman tien kaatamaan kapua. Eli tää on sekä gambling että black market. Joo, mä uskon, että nää nyt on taas se, että pitää sekä molemmat, joo, näissä on eri tyypit, eli täällä on Grand Burdu, jonka kanssa pitää jutustella, ja sitten täällä on Swede, Danny Lil, siinä on kyllä aikamoinen nimi, joten siinä mielessä ihan sama, että kumpaa lähdetään tekemään, mutta en mä tiedä, olisiko gämpläys sellainen mielenkiintoisempi, lähdetään sille liikkeelle. Ei mä kyllä lähetän sillä liikkeelle. Mä piti toi on lähempänä, mutta en siltä ole mitään väliä. Joo, otetaan se. Ja mä katsoin, että täällä on meillä niinku auto valmiina. Kaksikin autoa. Mikä itse asiassa? Miks tää on meidän auto? Onhan se. Niin lähetään kattelemaan. Eihän tossa itse asiassa nyt niinku niin. Pian saanut selville, että minkä tyylisiä nämä tehtävät tässä on, mutta mä uskon sitten vasta kun näen, että jos tässä on niin kuin tässä vaiheessa niin kuin jotain erilaisia tehtäviä verrattuna aikaisempaan. Eli kyllä mä veikkaan, että sieltä niitä perus teet damagea X määrä tavalla tai toisella, niin on taas edessä, mutta eiköhän me tässä vaiheessa olla jo siihen totuttu, että ei nyt tuu hirveänä yllätyksenä tai pettymyksenä enää tässä vaiheessa. Mutta joo. Kyllä tavallaan, en nyt tietysti tiedä tarkalleen, että mikä tää niinku
pelin juonen rakenne, että tuleeko tässä jotain juonikäänteitä sun muita, niin tähän ei tietysti missään nimessä tarvitse sinne kirjoitella. Mutta vaikuttaisi, että tää nyt olisi niinku aika sellainen selvä peli, että ensin otetaan luhnatit pois, sitten otetaan kapot pois, sitten päästäis Markaanon kimppuun. Eli ainakin tässä se, mitä tällä hetkellä mun silmään näyttää, niin näyttää sitä aika sellainen niinku selvät sävelet sen kanssa, että miten peli tullaan vetämään loppuun. Ja varmasti tullaan tekemään vaan näitä tehtäviä, mitä nyt jos sattuu heittomerkeissä jäämään aikaa yli, niin sitten voidaan just noita kisoja sun muuta turhaa pyörimistä tehdä 10-15 minuuttia, miten nyt sattuu jäämään tosiaan aikaa yli. Mutta me ollaan vissiin huudeilla. Mennäänkö me... siis onko se niinku... Rupesin katsoa, että onko se niinku katolla, mutta käy se vissiin tuossa korkealla. Mennään nyt sen tää sisältä ja ruveta kiipeilemään mitään putkia pitkin. On niin sweet, onko se sweet man? We know each other? That's for damn sure. Huh. You're sweet Danny Little. You follow boxing? Some. A friend who worked for my old man was obsessed. Said you go the distance. You got that championship match coming up, right? Yeah, that's kind of why I need your help. These Marcano cats. Man, they got this dude called Two Dicks Peralta running a sports book out the Wilcox Saloon. Comes up to me while I'm sparring. Tells me I gotta go down in the fifth. Or else. What'd you say? Shit, told him kiss my ass. Next day, somebody broke my brother's arm in three places. You all right? It's how they do. I hear Two Dicks even grabbed with that boy Eddie Kenner. Except I think Two Dicks got his eye on Eddie doing some off-book fighting for him. You hear things about nigga fights here and there. Make a lot of money if you know how those fights go in. Christ. I'll go after Two Dicks people. See if I can find out more about how he runs things. Maybe even find Eddie. You better start talking to Peralta's people if you want to know what he's up to. Siis mun mielestä niinku... Jos niinku haluan joskus jonkun liikanimen itselleen, niin mun mielestä niinku Two Dicks. On mun mielestä ihan niinku... Se on niinku aika 5x5, niinku tupla muna. Voisi olla. Mutta siis ilmeisesti jonkunlainen... Siis tai joku nyrkkeilyjävä. Ja ilmeisesti pientä kovistelua on tullut, että hei, häviät sitten viidennessä erässä. Mutta mitäs tää nyt on? Täällä on joo. Perus Enforcer-hommi on itse asiassa 3. 3 tyyppiä. Ja sitten on niin kun Interrogate. Onks nää kaikki on? No, tässä nyt on ainakin lähellä. Käytäpä itse asiassa, tässä nyt on niin monta näitä. Aikaisemmin ei ollut. No, itse asiassa, Damage Remaining, 50 tonnia. Eikö se yleensä ollut, onko se ollut 20 vai 25 000? Tavallaan kävisi järkeä, että se olisi ollut ehkä 25 000, niin tos näitä, tää on niinku tuplamäärä, jonka takia tässä on enemmän näitä kohteita. Mut joo. Eikä me lähetä tosta, joka on tossa ihan vieressä. Mä en tiedä, tarvitaanko me autoa. Se nyt on 100 metrin päässä. Yardin päässä, mitä täällä nyt käytetäänkään. Niin eikä me varmaan... Sori, se oli vahinko. Oh, shit. Mä niinku palkitsin sen vielä sillä, että mä löin sitä alavatsaa. Joo, mun piti juosta eteenpäin ja vahingossa varastin auton. Mä sanoisin, että kyllä tää niinku... tää selitys varmasti niinku kelpaa... Kelpaa oikeudessa. Napetaan se siitä. Meillä on itseasiassa, mä kattelin, että meillä on hyvä määrä. Meillä on 14 noita fuseja. Eli mitäs... Mitäs tää nyt niinku toimii? Ja siis mikä tää nyt on niinku... Joo. Time for you to play another hand. Eli siis pitääkö nää nyt niinkun... Mitäs mä teen näin? Kerkeenkö mä? Siinä on tyyppi! Nice. Tää nyt menee soittaa poliisit, mä en tiedä haittaaks se mitään.
tell me about Tudyk? The boss has been keeping some legal fight on ice. Any available units? I can show you where. Negro male in South Downs. Sweet dreams. Ja tänne rupee puskee vissi poliiseja, joten me varmaan ruvetaan poistumaan paikalta. En tiedä, meillä nyt jäi sinne rahaa, mutta en mä tiedä, vaikuttaako se niin paljon. Paljon me saatiin siitä. No en mä kyllä niinku damagerimeiningiä saatu juuri mitään. Äläpä nyt. Siis no kyllähän se nyt sit niinku näki. Joo, taitti kuolla. Joo, meillä ei ole helttiäkään enää. Otetaanpa auto itseasiassa, koitetaan täältä. Siis kuinka niinku, no joo. Kuinka huono tuuri, että tota... Me oltiin niinku käytännössä päästiin sieltä paikasta pois, mut sit sattui niinku just... Äläpä ja sitä päin. Just niinku sattui poliisiauto tulemaan vielä sieltä kulman takaa. Tänään oikeesti taas ajaa tonne niinku keskelle näitä teitä. Tapelkaa te keskenään. Terve! Miten musta tuntuu, että tää ei kyllä pääty hyvin? Jaa, se olisi... Siis... Joo. Siis täytyy sanoa, että noi poliisit ei tosiaan, mitä mä oon aikaisemminkin puhun, niin ne ei... Ne ei lähde hirveen herkästi. Mut sit kun ne lähtee... Meiltä lähti 2500. No joo. Nyt mehän saatiin toi yksi. Siis sit... What? Okei. Siis sit lähti ne kaikki mut pois. En tii. On vähän hämmentynyt. Niin. Mm? Niin tota... Tavallaan sit kun ne oikeesti lähtee perään, niin niitä ei ihan niinku... Ihan tosta noin vaan niinku karkoteta. Joo. Ja se nyt ei mennyt, no joo, me emme tietysti periaatteessa 2500 menetti, me nyt on 68 000 tuolla niin sanotusti tilillä. Joten siinä mielessä eipä se iso menetys ollut, mutta tota, joo. Poliiseja kannattaa varoa. Mut täällä oli aika helvetisti. Siis tää on joku... Mikä tää on? Onks tääkö niinku baseball fieldi vai mikä tää on? Niin, täällä oli ihan perhanasti porukkaa. Ja tota, mä mietin, että pitäisikö meidän niinku yrittää vaan saada toi tapettua, koska sehän riittää. Pääsenkö mä täältä nyt ees mihinkään? On taas kyllä omat reitit. Joo, tää nyt on kyllä ihan... Joo, ei täältä pääse mihinkään. Mennäänpä nyt tuolta ihan niinku... Mä olin jo niinku unohtanut, että eihän Lincoln ihan ei pääse hirveen monien asioiden yli tai ohi. What's up? Otetaanpa uusiksi. Joo, te ootte vihuja. Siis jos saan tuon sisällä. Miten et saisinko mä jopa niinku naatin heitettyä? Pitäis vaan, onko se, että se on tossa? Saanko mä heitettyä naatin? Katsotaan, onnistuuko tää. Se meni mun mielestä ihan silleen niinku... OK. Pitäisikö me jättää puskaan? Joo. Siis me saatiin kyllä tosi vähän siitä damakea. Siis onko tää nyt joku niinku
Ei, kun eihän tämä nyt ole mikään, niin kun mä mietin, että onko se niin kuin yhteinen damake tämän kanssa, mutta ei, tähän on ihan oma juttunsa. Nyt mä rupean vähän kyllä arveluttaa se, että me ei kyllä saa tarpeeksi damake. No, sen näkee sitten. Se. Joo, sä oot poliisi ja sä huomaat, mutta... Voi persee. No niin. Joka siis kattokaa oikeesti millä nopeudella nämä poliisit tulee tänne. Sanotaanko, että... No joo. Mä en oikein tiedä, tykkäänkö mä välttämättä tostakaan. Tostakaan sitten ne tulee jotenkin niinku tossa oli käytännössä niinku alle 5 sekunnissa. Okei, ne ei varmaan ollut periaatteessa hirveän kaukana, mutta kumminkin. Okei, te tuutte tänne. Saanko mä otettua suut? Niin tavallaan niinku alle 5 sekunnissa sieltä käytännössä niinku tuli koko poliisipartio kimppuun. Niin en mä sit oikein tiedä, onks toikaan et välttämättä niinku hirveen mielekästä. Et siinä ei tavallaan sit anneta niinku mitään. Oikein niinku mitään saumaa. Pääset tos vaan senään karkuun. En tii. Mut ainakin niinku sellainen tietyllä tavalla vähän erilainen systeemi. Mitä ehkä monessa muussa pelissä. Tai ainakin erilainen, mikä Mafia 2. Koska tosiaan Mafia 2 se oli se paljon herkempää se poliisien. Poliisien tavallaan, että ne lähtee sua jahtaamaan, mutta ehkä niitä jotenkin... Olisiko niitä päässyt? Kyllä niitä mun mielestä ehkä helpommin pääsi karkuun. En tii. No, anyway, se on mitäs. Se on mitä se on, joten ei siitä se enempää. Päästäänkö me niinku pois täältä? Siis missä tää on? Pääsenkö mä tuolta... Miten musta tuntuu, että mä en pääse nyt tosta alhaalta kyllä mihinkään? Mä lähden koittaa, koska mä en pääse täältä muualtakaan mihinkään. Tää ei pääty hyvin. Calling it now. Tai sitten me vedetään joku niin kuin ihan MLG-flänkkäys, mistä kukaan ei ole tiennyt tätä videopeliä pelatessa vielä. Ja kun tossa olisi niin kuin... Ei se ole. Näette, että se olisi ollut vähän sellainen niin kuin heikompi seinä, mutta ei se kyllä ollut. Pääskö tuolta ylös? Ei. Nää mun reitit kyllä. Olisi pitänyt ottaa... No joo. Auto. Siis kuinka pitkään tää jatkuu? Mä jotenkin niinku arvasin heti, kun mä niinku menin tänne, että ei, tää ei pääty hyvin. Siinä on joku aukko. Okei, tää lähtee ainakin ylöspäin. Sehän on se, mitä me halutaan. Saadaan fuse-matkalla. Joo, siis 18. Tää on niin, täältä me päästään ainakin pois täältä. Ehkä. Otappa siitä. Mihin helvettiin me tullaan? No, en tiedä, ollaan katutasossa taas. Se riittää mulle. Olipahan taas niinku... Detour. Kunnon niinku omat reitit. Aha. Ja meillä ei ole tosiaan tota helttiä yhtään, että siinä mielessä pitää olla tosi varuilla. Ei voi ihan niinku run and gun meiningillä mennä. Tai sit pitää pelata vaan tosi hyvin. Siis onko se niinku... Se on niinku sinemas. Kyh. Eihän se voi olla. Se on sen takana. Elokuvateatterin takana. Okei, täältä me päästä. Okei. Pääsenkö mä niinku ihan tohon viereen? Ehkä mä kokeen näin. No joo, näin tää toimi. Näinhän tää toimi. Otetaan sut siitä pois, niin päästään pikkasen kattelemaan tarkemmin. Saatiin panoksi. Ei,
Siis mitä? Siis sanoiko tää jätkä niinku oikeesti, että I am pleased to see you, kun mä itse juoksen tollasen naisen perään ja kaatan sen kumoon. Voi hyvä luoi. En ehkä tiedä. Jaa. Siellä on joku rahasäiliö. Pitäisikö meidän kokeilla tässä vetää silleen, että me tapettais kaikkia? Koitetaan luutata mahdollisimman paljon. Sä et näe mitä. Miks se kompatti? Ei se meni searching. Okei. Okay. Joo, tuu sä sieltä vaan silleen sopivasti, että mä saan sut. Siellä sopivasti. Se meni vissiin ihan ok. Joo. Tuossa on tosiaan toi tyyppi. Ottaisin sut siitä mielellään. Marina wants to see that baby. I'll stay. You want to get yourself out of the game? Tosta mä tavallaan tykkään, että kumminkin ottaa niinku, tässä niinku erilaisia animaatioita tolle, että aha, sä tuut. Oho! Sä tuut seuraavaksi, selvä. Anna tulla. Huh? Your kind don't belong. Yes, you don't believe her. Look what the cat drug in. Shoot that stupid bastard. Nice. En tiedä ketkä tässä on mun puolella, tai siis siviilejä, ketkä on vihollisia, mutta... Ei se niin justiinsa. Niin, mitä mä olin sanomassa, että tavallaan ihan kiva, että tässä on noit niinku erilaisia... Erilaisia animaatioita tolle, että se voi niinku ottaa just ton niinku puukko takedownin tästä niinku periaatteessa näiden tynnyreiden yli tai sit tästä sivulta. Tavallaan taas niinku sellainen niinku tosi pieni juttu, mut kumminkin niinku semmonen, joka kumminkin tuo tavallaan pelin lisää heittomerkissä arvoa. Okei, okay, sä jäät sinne. Mä en tiedä jaksanko, sä voit riehua sieltä. Ja me saatiin pokeripöytästä, me saatiin jotain massia, mutta tämähän oli tää säil. 1250, joo. Mä vähän veikkaan, että me nyt saatetaan olla siinä ongelmassa, mitä mä oon aikaisemmin puhunut. Että jos ei luuttaa tarpeeksi hyvin mestoja. Niin tota. Sitten ei saa tarpeeksi tuota damakea tehtyä. Katsotaan. Okay. Sieltä tuo tyyppi. Se veti sen kierroksen. Joo. No, se nähdään nyt sitten, että miten tää käytännössä on tehty, koska mun mielestä meidän ei pitäisi saada tarpeeksi damakea nyt tehtyä enää, koska meiltähän puuttuu putkomet yksi enää. Jep. Ja meillä olisi niinku 34 000 jäljellä. Ei, kun mitäs? Siis onko nää ollut alusta lähtien täällä? Destroy slot machines. Okei. Okay. Itse asiassa joo. No en itse saattanut olla alusta lähtien. Mä oon vaan ihan niinku ignorannut, koska ne on jo tosi pienellä tossa. Okei. Okay. Tai sitten peli sopivasti niitä lisää tähän. Jos se niinku näyttää, että pelaaja ei meinaa saada tarpeeksi tuota damakea tehtyä. En tiedä, tossa saa laittaa kommenttia, että miten tuo käytännössä menee. Tota mä oon tosiaan aikaisemminkin vähän mietiskellyt, että miten se menee. Ja tota, varmasti se 1.5 tuntia on se mihin tähdätään, koska... No ei nyt mitenkään varsinaisesti myöhäisellä olla, mutta tota, pitäis mennä vielä liikekannalle, kauppaan ja näin päin pois. Sanotkohan sä jotain? Katsotaan. Kauppa ja näin päin pois, niin ei kyllä mielellään vittää sitä 1.5 tuntia pitempään, mutta katsotaan, mihin kohtaan saadaan sopivasti lopetettu. Mutta se on aina yleensä mafia kanssa se 1.5 tuntia on se, mihin yritetään aina lopetella, mutta... Sä oot tyyppi, joo. Spotted him, come on! Siis minkä takia... Siis tästä tuli niinku kombatti.
Siis minkä takia mä en tosta saanut takedownia? Se meni muuten ohi. Niin, minkä takia mä en saanut siitä takedownia, koska siis... Mun tietääkseni hän... Mä olin tavallaan tarpeeksi lähellä, et oliks tää niinku... pelin vika siinä mielessä, että tollasessa tilanteessa ei vaan pysty ottaa sitä takedownia, vai teinkö mä jotain väärin tossa. Okei, se tulee. Mä mietin, että mä olisin demonstroinut. Nyt kyllä jotenkin... Nyt on hakuusessa. Nyt on hakuusessa. Mä jotenkin... Mistä se ampuu? Siinä! Se on jotenkin niinku tosi hyvin naamioitu ensin. Hedut napsuu. I know you don't belong. Paitsi ei tolla. Down another man. Niin, siis se tyyppi oli niinku tässä edessä. Ja mä yritin tästä kyljestä ottaa. Siis eikö tämmönen takedowni tästä niinku onnistu? En tiedä, se oli vähän jotenkin jännä. Mitä sä nyt teet siellä? Jaa, nyt tulla vaan. Siinä oli vissiin kaikki. Joo. Miten pikkasen ehkä tuntuu... Tuntuu jotenkin tää senssi. Senssi ehkä kumminkin isolta. Mä en tiedä, pitäisikö meidän pikkasen pienentää tätä. Vaikka siis hedut on... Täällähän näitä on. Seks tää kumminkin ollut tää... Joo, olihan meillä tappokeissi täällä, mutta täällä on vaan näitä slot machine. Joo. No näistä tosiaan näköjään saa 2500 per keissi, niin... Niin, siis hyvin on napsunut kyllä... ...hedut, mutta... Mä tiedän, ehkä tohon pistolin ampumiseen ehkä vielä vähän vaatis pienempää senssiä. En tiedä sitten pilaako se muun... Muun pelaamisen ihan täysin, mutta tota... Voitais itseasiassa kokeilla. Paljon sitten meidän nyt... No meillä nyt ei itseasiassa jää hirveästä kyllä itseasiassa. Ei todennäköisesti, jos me oltais vaan lootattu tarpeeksi hyvin ne... Joo. Jos me oltais lootattu hyvin ne pari paikkaa, niin meidän ei olisi tarvinnut enää mennä noihin. No joo, samapa se. Eli meidän nyt pitää mennä sitten... Tota... Seks tossa nyt on? Pitää mennä tonne vielä. Tää sinne matka. 325. Enhän mä saa täältä tarpeeksi. En mä saa millään tarpeeksi, joo. Mutta mä nyt pienennän sitä... senssiä. Onko se nyt sitten controlsissa? Mouse sensitivity. Tää on vaikka semmonen 3.2. No joo, sen tietysti sit näkee vasta, kun pitää oikeesti tähdätä johonkin, mutta... No joo, en tiedä. Onpahan nyt ainakin niin sanotusti testissä. Mutta ehkä me varmaan otetaan tosta toi auto, niin päästään pikkasen nopeen. Eli tota muutama, joo, 6400 ja joo, ei sen ois nimenomaan saanut varmasti, jos oltais lootattu niitä paria mestaa pikkasen paremmin. No, eipä mitään, katsotaan millain mesta tää itseasiassa niinku on. Sitä oli vissiin, oliks tää joku vaan ihan niinku baari, jep. Siis mennäänkö me siis niinku ihan normibaariin vaan niinku riehumaan? Don't start no shit. Mitä? Shit, okay, sä bukaat aika paasti sen. Älä...
No, nytkö tää niinku... Siis tää piti pistää niinku koko kortteli palasiksi. Täh! Siis tää nyt pukaa tää peli taas tosi hienosti. Siis mitä nyt? Menepä äkkiä nyt ennen kuin ne tulee. Mutta helttiä kerkee aina ottaa. Siis tää nyt ei ihan niinku mennä kuin siinä kuuluisessa Strömsössä. Siis kuka sen lopulta sen varoituksen teki? Siis joo, tää tulee taas niinku kaikki poliisi vaan, mutta täältä ei pääse mihinkään. Mä en ehkä tii, mitä mieltä mä oon tästä poliisien käyttäytymisestä tässä. Vähänkö kaksipiippunen juttu? Mä itse asiassa käytän ton heltin saman tien, niin saadaan täysin. Joo, ei, et sä et huomannut mitään. Come on, nyt vaan search-alueelta pois. Moi. Mut joo. Tää nyt ei mennyt ihan niinku nappiin, koska... se nyt oli ihan niinku normaali ravintoa, baari ja siellä kun rupeet riehumaan, niin... Niin. Ethän sä nyt ota mitään. Paskan sun niin sanotusti tuuettimeen. All units, search is called off. Repeat, abandoned search. Return to patrols.